No niin, meillä on paikalla täällä Lappeenrannan Veikkojen edustusjoukkueen Itä-Länsi valitut pelaajat ja pelijohto. Eli pelaajistahan valittiin Eeva Attila ja Aleksandra Latvala tämän vuotiseen Itä-Länsi-otteluun ja Jaakko Kultalahti sitten johtaa tämän joukkueen peliä. Itä-Länsi-tapahtumahan teki paluun muutaman vuoden tauon jälkeen viime vuonna ja se pelattiin tuolla Kankaan päässä ja sai hyvän vastaanoton. Yleisöä oli odotusten mukaan satoja ja noin 500 tuossa naisten ottelussa ja miesten ottelussa vielä enemmän. Ja siellähän oli Nea mukana tuolla Itä-Lännessä. Minkälainen tapahtuma Nea tämä oli, tämä Itä-Länsi tapahtuma Kankaan päässä? No se oli ihan hieno kokemus, oli kiva päästä näkemään muiden joukkojen pelaajia ja oli semmoinen hieno kokemus. Eli suuren yleisön edessä pelaaminen oli elämys. Kyllä, se oli vähän jännittävää, mutta oli elämys. Entä Aleksandra Latvala, sinut valittiin nyt sitten Itä-Länteen täällä kotikentällä. Mitkä oli tunnelmat, kun sait tiedon tästä hienosta valinnasta? No joo, kyllähän se on ihan siistiä päästä tuommoiseen tapahtumaan ja varsinkin kun se katsotaan täällä Lappeenrannalla, niin innolla edustan meidän joukkuetta siinä tapahtumassa. Ja sehän on tunnustus alkukaudesta, että varmasti sarjan eliittipelaajia nyt sitten tuonne valittiin ja te olette siinä mukana. Minkälaiset ennakko-odotukset tuosta ottelusta muuten teillä on siihen kun valmistaudutte, että siellä on monesta eri joukkueesta pelaajia ja tuttuja ja tuntemattomia. Millä saadaan lataus siihen peliin ja kuinka siellä viime vuonna onnistuttiin, kun ei sarjapisteitä ole jaossa? No me tutustuttiin joukkojen kanssa siinä aamupäivällä ja saatiin semmoinen hyvä pöhinä päälle. Ja on se semmoinen arvoottelu, niin kyllä siihen tulee fiilis ihan itsekseen. Ja yleisöä paljon paikalla, niin varmasti syttyy pelaamaan. Kyllä, toivottavasti myös täällä Lappeenrannalla on paljon yleisöä. Mitä Aleksandra odotat, paljonko tänne lehtereille yleisöä hiipii 7.7? No toivottavasti tupa on täynnä, niin laitetaan karnevaali pystyyn. Kyllä, ja te lupaatte näytöksen täällä meille. Kyllä. Aivan mahtavaa. Pelijohtaja Jaakko sitten, ja sinä johdat tuota peliä ja saat käsisi huippujoukkueen, voisiko sanoa, että ykköspesiksen kärkipelaajat ovat käsissäsi ja voisin varmaan ajatella, että sillä joukkueella jopa superissa pystyisi pelaamaan. Mutta kuinka saat roolitettua nyt joukkueen? Siellä on joukkueiden parhaimmisto käsissä. No joo, pitää sanoa ensinnäkin, että kyllä valitsijaryhmälle semmoinen kiitos, että siinä oli kyllä niinku aika hyvin valittu niinku eri rooleihin olevia pelaajia ja silleen niinku lähinnä se ulkopeli on aina semmoinen, että olisi kumminkin aika hyvä, että löytyisi niitä oikean pelipaikan pelaajia riittävästi. Niin mun mielestä se oli niinku tosi järkevästi valittu ja sitten niin aika nopea joukkue näin äkkiseltä on katsonut, että kyllä siinä niinku pystyy vähän samalla lailla kuin seurajoukkueessa, että vähän peluttamaan mistä kohtaa tahansa. Pääsikö pelijohtaja vaikuttamaan näihin pelaajavalintoihin? Ei, että jokaiselle pelijohtajallehan tuli kysely, jossa arvioitiin eri pelipaikkojen pelaajia. Että semmoinen ennakkoarviointi jokainen pelijohtaja on tehnyt, mutta ei ollut mitään tietoa ei ollut itsellä, että ei ollut tietoa, kaikki saatiin yhtä aikaa, että niin tiedon silloin, että mikä se joukko, että ei ollut tietoa itselläkään, että sinne pääsi vähän silleen yllätys olikin, että kumminkin se ihan alku ei lähtenyt hyvin, mutta sitten oli näköjään riittävän hyvin lähtenyt. No Jaakko, minkälaiset odotukset, minkälainen karnevaali täällä? Naiset sanoo, että karnevaali järjestetään, niin mikä on Jaakon odotukset, kuinka paljon tänne saadaan yleisöä ja minkälainen näytös täällä saadaan aikaan? Kyllä, kun kapteeni käskee, että karnevaalit on, niin silloin ne on. Ei siinä ole kahta sanaakaan. Kyllähän me tänne saadaan hyvää tapahtumaa. Tämä on mun mielestä hyvä, kun tässä on niinku tosi tiivis tämä alue tässä, että tuossa on tuo ruokalat ja VIP-tilat sun muut on tuossa lähettyvillä ja sitten tuolla on kaikennäköistä ruokaa saa syötävää, että tässä tulee kumminkin lisäkatsomoita, se noin tuplat, mitä nyt on katsomorakenteita, niin tänne tulee aika, sanotaanko, että ehkä tiiviimpi tunnelma, mitä monesti nytkään on ollut, että toivotaan, että tulee väkeä paljon. Ja se on vielä hyvä, kun siinä on kumminkin tässä Järviseudulla muutakin tapahtumaa siinä viikonloppuna ja seuraavalla viikolla, niin toivotaan, että väkeä tulee. Kyllä varmasti nähdään täällä silloin sitten yleisöennätys ainakin muutamaan vuoteen ja hieno lappajärveläisedustus.
Siihen on nyt sitten aikaa 7.7. pelataan ja koko väki silloin tänne katsomoihin, eikö näin? Kyllä. Kyllä. Kiitoksia Itä-Länsi pelaajille ja pelijohtajalle. Kiitos. Kiitos.